Häittäydy tai mä kerron samaan aikaan outoja faktoja itsestäni muiden mielestä. Eniten mulle kuittaillaan siitä, että mä nukun ihan kollege asu päällä. Mä siis nukun tämmönen paksu paita päällä ja paksut housut ja pitkät sukat ja untuva peitto. Joidenkin mielestä on tosi outoa, että mulla on paljon tiettyjä ruoka-asioita, mistä mä en tykkää. Perusruoka-asioita, mistä mä en tykkää, en ole ikinä tykännytkään. Esimerkiksi mä en siis voi sietää paprikaa, en pestoa, en oikeastaan tykkää mistään leivonnaisista, ellei joku suklaa, kakku tai mokkapalo. Ihan kaikkia makkaroita ja nakkeja, paitsi yhdet kasvisnakit on hyviä. Mä oikeastaan tykkää chipseistäkään, paitsi ihan tietyt linssisipsit menee. Tykkää myöskään mistään hilloista. Ennen mä vihasin vadelmia, nyt mä oon opetellut vähän syömään niitä, ne on ihan ok. Kaikista eniten mä varmaan vihaan sinappia. Mä en pysty mihinkään, mikä on läheskään sinapin makunen hajunen. Enemmän voimakkaampi asia silloin, kun mä olin nuorempi. Totta kai jakso paremmin. Niin mähän siis pärjäsin tosi pitkiä aikoja silleen, että mä nukuin vaan joku 4 tuntia yössä. Eikä silleen, että se olisi ollut missään vaiheessa terveellistä. En vaan saanut nukuttua. Samaan aiheeseen, mutta siis mulla on edelleen joku kello mun päässä. Mä en siis voi mennä ennen kello 12 nukkumaan. Ei ole väliä, että pitääkö mun herää 3 lentokentälle. Onks mä nukkunut edellisen yön tosi huonosti. Ennen kello 12 mä en nuku. Mä en tykkää myöskään leffoista. Mä en siis lähtökohtaisesti tykkää mistään muista elokuvista kuin kauhuelokuvista. Ja mä oon todella nirso, miten mä suostun katsoa niitä. Mun pitää lukea kaikki arvostelut. Mä en siis jaksa keskittyä leffoihin, ja jos mä käytän sen ajan ja keskityn siihen, niin mun pitää olla 100 varmaa, että se on hyvä. En nyt kehdannut heti kertoa kaikkia hulluimpia juttuja, mutta laita kommentti, jos haluat part 2.